ette ikinä arvaa, mitä tapahtui äsken. Mä sain työpaikan. Mä oon tammikuusta lähtien lomittaja. Se on vuoden mittainen sopimus ja sitten katsotaan, että vakinaistetaanko vai mitä tehdään. Periaatteessa työpaikat tai ne tilat, missä mä tuun oleen, niin ne on luultavasti niitä samoja ja sitten ehkä vähän jotain uusia. Mutta kiva kuulua johonkin porukkaan. Heti tuli kutsu sinne jouluruokailuun ja koulutuspäivää ja niin yömäs. Tosi mukavaa. Jotenkin palat loksahti paikoilleen niin, että nyt tää tuli mahdolliseksi. Ja ehkä mulle tulee enemmän sitten ylöjärveläisiä tiloja. Sekin on mukava. Tosin ei niitä nyt kauhean lähellä ole kovin montaa, mutta kuitenkin Ylöjärven alueella. Kyllä muuten virkisti tähän vuoden aikaan, kun on muutenkin niin synkkä ollut tää aurinko ei paista ja niin edespäin. Kyllä virkisti. Tuli just autokorjaamolta, sain autosta pyyhkiät korjattua ja kytkimen. Oli vähän vaikeeta toi ajaminen hetken aikaa, mutta nyt pitäisi taas toimia, kunnes taas jotakin hajoaa. Täällä sataa lunta. En tiedä, onko pysyvää vai katoavaa. Teis mitään. Valostuu kummasti. Mulla on vähän tämmönen flunssan tapainen menossa. Ja munarintamalta hyviä uutisia. Munia on ruvennut tulemaan. Mä en oo vielä vienyt kotiin. Paitsi ne kaksi munaa, jotka aikaisemmin tuli. Mutta lasketaan nyt yhteensä sitten, että montako munaa meillä oikein on. Musta tuntuu, että niitä on aika paljon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. No, saanut jo tänään kerran ruokaa. Ei varmaan ole mikään ihan hirveä nälkä. No niin. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Jestas sentä. Tuolla oli yksi. Mutta tuppas sä pois sieltä. Hei. Hei. Tule pois sieltä. En mä uskalla ottaa. Onko mulla hanskat? 8, 9, 10. Onko vielä? Siirry. Kyllä kannatti maksaa tosta valosta 15 euroa. Rupee munia tulee. Miten mä saan ne kannettua? Kannatua sille, että mitä hittoa meidän munat viedään. Tää on ihan sairaan kätevä, kun mietin tähän oveen tän kolon. Tuosta ovesta saa laitettua tuon oven kiinni sisäpuolelta. Joo, mutta nyt mä ajattelin kertoa teille tästä mun kompostikanalasta. Elikkä tämän kanalan idea on se, että täällä on paksu kerros kananlantaa ja sitten jotakin, mikä sitoo tätä typpeä. Ja tarkoitus kompostoitua. Eli alkaa tuottaa lämpöä. Ja sen takia tätä täytyy aina välillä kääntää. Viimeksi kun mä käänsin tän, niin täällä oli sellaista kompostoitunutta. Tässäkin on lämmintä.
No valitettavasti vaan tuossa kohtaa, missä on tuo vesi. Ja koska kompostihan tarvii... Joo, on se lämmintä. Kompostihan tarvii vettä, tai siis toi kompostoitumisprosessi, että se toimis. En tiedä, pitäisikö mun sit kaataa tänne vähän vettä, jotta tää alkais joka puolelta kompostoitua. Näytän, jos te näette, minkä näköistä toi maa on tossa. Eli tämä. Tää on niinku kompostoitunutta heinää. Ja se kompostoituu sen takia, että täällä on niin paljon tota kananlannassa olevaa typpeä. Ja toi heinä tai olki, se tarvii sitä typpeä alkaakseen kompostoitua. Periaatteessa sit kun mä tämän oon kääntänyt moneen kertaan, niin tämän pitäisi olla niinku valmista lannotetta keväällä. Ja lisäksi tää tuottaa lämpöä tänne kanalaan. Mä käännän sen sillä tavalla, että ne kompostoitumattomat kohdat sais happea. Noin. Nyt siirretään tätä vähän sen. Sori. Teillä on nyt myllerrys täällä. Kanathan itse sekoittaa tuota maata myös aika hyvin, mutta ne ei käännä sitä, että ne vaan sitä pintaa kotkittelee. Aina kun mä heitän tänne jotain, niin kyllä kanat peittää sen aika voimallisesti. Au! Ai samperi. Tän takia pitäisi olla hanskat. Jostakin biojätteestä on joku mandoliinin kuori jäänyt tänne. Kohta saatte taas olla rauhassa. Kanat on tuolla ihan, että apua! Lisäksi tuossa kananlannassa on tosi paljon kalkkia. Niin kuin kaikki tietää se Biolanin kanankakan. Niin se on erittäin hyvää lannotetta kasvimaalle tai vaikka pellolle. Tämä kanojen uusi juoma-astia on pysynyt hyvin puhtaana toi vesi ja ne juo sen aina loppuun asti toisin kuin siinä vadissa. Tää on kyllä ihan mahtava juttu. Tää on niinku lämmintä tää. Tää on semmoista niinku kädenlämpöstä suurin piirtein. Varmaan voisi olla vähän kuumempaakin, kun se lähtee käyntiin kunnolla, mutta ei oo turhaa. Mitä mieltä oot, kanatuinen? No niin, sinne kuopimaan. Mä en tiedä, mutta mä en ole ihan varma, mutta mä oon kuullut, että täällä kompostissa on jotain pieneliöitä, mitä ne kanat sitten syö. En tiedä.
Katsotaan, mitä ne tekee tuolla kasalla. Täytyy tuoda vielä heiniä niiden munapesiin. Mä siirsin ton vesiastian tolle puolelle, koska tuolta on kaato alas ja tonne niin sanottuun virtsakuiluun, mikä menee sitten tonne ulos. Ja koska se oli tässä ja nyt tää maa näyttää tältä, tää on ihan märkää. Mun täytyy ottaa tää märkä tästä pois, koska se ei tee noitten sorkille hyvää eikä muutenkaan tee hyvää. Siellä on ihka ainoa. Mitäs ihkaaino on vailla? Haetaanko teille taas leipiä? Siellä on vesi pysynyt ihan puhtaana. Ja oikeastaan vuohien kohdalla suurin ongelma on se, että ne kakkaa sinne ja sitten kaataa sen. Toi on ihan loistava. Ne pystyy nousemaan tuota aitaa vasten kahdelle jalalle ja juomaan siitä, jos se menee vähin. Ja noinkin se onnistuu näköjään. Voi kulta pienet.